vanhoja vuotoja pelataan. Tänään pelissämme on luvassa Pelihuppari. niin, Assassin's Creed pelihuppari. On kyllä tosi mahtava peli. Ei voi muuta sanoa. Tänään on skidi. Ja tatu. Ja tatulta. Story mode. Aivan niin. Aivan loistava. 7% on tullut vedettyä tätä paskaa ajettua. Oikein mahtopeli on. Tehdään uudet. Eikä. Jos nyt on muu suorilla. Tässä on hieno virtuaalihahmoni. Sen nimi on joku. Skidi. Mitäköhän sekin tarkoittaa? En minä tiedä, et osaa englantia. Päästiin ekaluokalta. Juuri niin. Hyvin todistuksin. Joo. Aivan. No voisiko se peli nyt jo alkaa? Ei juuri. Kyllä on hyvät grafiikat. Niin on. Pelihuppari-pelissä. Pelihuppari on paras peli kaikista. Tosiaan Steamista saa 13,40 aivan euroa. Ei se sinne. Paljon se on? Ja tokouksia. Liian kalli. Niin. Ei tiedä rahaa siinä. Joo. Sekin piti vaan ottaa 3 kuukauden viikkorahoista. Joo. Vähän lakia, mutta mitä tuo haittaa? Kyllä. Minä en tiedä mitä tässä pitää tehdä. Tai se kuortsi. En tiedä. Tapaan ne vaikka. No voidaan kokeilla. Tai ehkä jäljitä niitä mieluummin. Mitä kato mihin menee. Joo. No mitä? Minne ne menee? Kyllä on tosiaan todella mahtava peli. Ei lakaa yhtään. Ei. Tekisikö vaikka se? What we do? Mene vasemmalle. Oi, näytin kuolee joukko. Aika toi kuollutkaan. Älä niin kauan, nyt kuoli. Nyt kuoli. Ei kuulu. Oliko se ei? Jaa, minä tiedän. Tuo tuli kello. Ja kaikki taas kutsaa. Ja sinne. Tiputaan kaivoon. Joo. Kun siellä kaikki niin siinä vaan. Ne tulevat. No vai vittu, mitä ei oo peli. Kyllä on vittumainen peli tämä. Brotherhood. Pelihuppari. Oi. Kaikki tarkoittaa sitä. Kato, homo tulee meitä vastaan. Homo. Tapaisi homo. Joo. Mitä sinä teet? Menen kotia piiloon. Ensi oli tämän nimitatujen. Kyllä, mutta mitä tuossa loppu tarkoittaa? Ensi on tämä nimi oli, mutta mitä tuo? Is not civilian. Civilian. Mitä itse on sitä? Move out of your target. Mitä se tarkoittaa? Älä meitä mua teitä, niin se on takaisin mua. Nyt takaisin viemäriin. Joo. Kaivohan tämä. Viemäri sinusta. Entisaikainen viemäri. Ei kaikki minä tiedän. Vaikka mitä nyt larppaan kyllä aika paljon. Mitä sä larpat tiedät? Minun hyvä larppi. Kyllä Skidi ja Skidi 55 ja kaverini Tatun kanssa. Metsäsi. Larpat. Mikä kun larppi oli näin. Turoksi tajois. Joo. Miekat oli ihan paikkoja sen jälkeen. Joo. Eikä minä. Esitetään kivillannia. Mitä tuo tarkoittaa? Mitä tuo tarkoittaa? On kyllä nuonen. Pitäisköhän ne tappaa? En tiedä, älä miten tapaa. On ne käty.
Aivan parkour. Ei kun ne lähtikin. Ei tajunnut niin sokeita. Kyllä aivan niin. Hypätä. Kato. Joo. Ukko on kyllä niin hyvä, ettei parkouraa. Minä olen parempi. Minulla on toisella YouTube-uusilla. On parkour-video. Minä hyppäsin myös siinä, kun tuntuu noin. Otetaanpas graffua vähän enemmän, että ei lagais paljon. Joo. Options. Mikä näissä on? Vittu grafik. Ei, se on ei musta näytetään se graffi. Joo. Se on. Kannattaa Laita täysille, niin kyllä se toimii. Joo. Ei varmana lataa. Mitä nyt? Oita tuota paikkelpalautin hommaa. Joo. Nyt toi. Mitä tapahtuu? Mitä?